Moro. Moro. Me just vaan laitettiin kaikki mausteet ja... joo. Joo, eikä meillä on testissä Pirkan kanayrttinuudelit ja me laitettiin jo mausteet ja avattiin tää, koska... koska... ei kukaan jaksa katsoa, kun me unboxillaan. Ei me olla maistettu vielä. Hetkä vain. Testaillaan eka nyt hörppyä. No joo. Otta. Kuten varmaan kanavan nimestä näette, niin meillä on varmaan ainakin melkein joka videossa yksi hörppy. Tai kaksi. Ei ehkä ihan joka videossa. Niin. Ehkä ei vlogeissa, joissain testeissä, ei kaikissa. Et siinä vaan, et jos tulee joku paha maku, sit saadaan siitä juoda. Niin. Okei, eikä... Ei me olla edes... No niin, eikä... Tämä mansikkahörppy. Minun maku 5/5 suosittelen. 5/5. Mullakin. Sitten paketin designi. En oikein tykkää, koska... Mansikka on sininen purkkipunainen. niin, mun mielestä tämän purkin pitäisi olla sininen ja sitten tämän mansikka pitäisi olla punainen. Tai molemmat on punaista. Jompikumpi. Tästä toi mansikka voisi olla semmonen vaaleanpunainen. Paketin designissa mä oon ehkä 3/5. Mä oon 4/5. Sitten haju. Joo. Tuoksuu metsämarjalle. Elikkä 4/5. 4/5, eikö 5/5? 4/5. Ja sit pitäis siirtyä näihin nuudeleihin. Joo. Noodles. Miten nyt? Onks liikin joku murhainen vai? Ja miksi se tuhotaan ne kaiken? Eihän se tollaan niin voi maistaa. Maistuenpas. Noniin, maistetaan. Se oli ollut jo mun suus. Tai mä olin purassu sitä. Maistetaan nyt tämmönen ihan kova. Viisi kautta 5 maku. Haju on 5/5, joku 4/5. Annan hajusta ehkä 3/5. Mausta 4/5. Design on 2,5/5. Joo, designi 2,5/5, koska tää takaosa on pelkkää vihreät. Otais hörppyä. Jältä. Ota se pois! Ota pois! Okei, se on vielä. Okei. Jee! Älä heitä. Heitä vaan roskia. Tsekatkas tää. Tässä on vielä toinen. Tsekatkas tää. Ei mitään. Se meni autokone peltiin päin. Ups. Upsis. Se tuli joku tappa. Lumipoppa. Se oli kyllä aika hyvä, kun semmosia autokoneet ei. Se oli vaan tän. Tuossa oli! Mä olin vielä mun
Viskas! Niin kun se vaan heittää tonne, siis se on se autokone. Entä? Se on meidän roskis. Pitäis pitääkin heittää sinne. Melkein täysinäinen hörppy vaan. Sitten lentäis vaan jotain autoa päin. Hajois siihen. Nyt se hörppy hajoo siihen autoon ihan tahmeen. Joo. Tää hörppy, tää on matalasti hiilihapotettu mehujuoma. Joo. Jos joku tykkää mehusta ja hiilihaposta, niin sitten suosittelen. Ja mansikasta. Joo. Siis se ei oo ainoa hörppy, mutta jos tykkää mansikoista, hiilihaposta ja mehusta, niin tämä on teinä. Koska tämä on mansikkahörppy, mikä on hiilihapotettu. Eli mikä siellä on se vielä yksi maku siellä kaupassa? Hedelmäpäärynä, musta omena, sitten Mikä omena? musta omena. Musta mies. Näin. Saakeli. Ai! Ai hei! Se läski mun häipyy. Ei! No ei. Noin, mä tulin takas. Ei maksa kävellä mihinkään. Ja se kamera heittelee. Mäkin hyppään. Oho. Kato. Tuuleleita. Ihan eläinä heittelee. Joo, koska mä heitin munkin kännykkää silloin sen kerran uudella. Mä tulen, että älä heittele. Mikä trikki? Käännä se puhelin, jos sillä ei oikein päin. Ai. Nyt tällä. Ai vittu, mikä triksut. Mä heitän siihen nuudeliin, Yhtäkkiä kattelun puhelin lentää. Te ette edes nähnyt sitä nuudelia, te vaan se vaan piu kaatuu. No joo, ihan sama, lopetan tää nyt video tähän, koska ei... Joo, otan tää mun selfie. Tähän sit taas joskus. Joo, se olisi moikka moi. Ainakin mun osalta se on sitten moikka. Moro. Moro.